Joo, kiitoksia omasta puolestani. Kiitän koko opiskeluterveyspäivän osalta osallistumisesta ja keskusteluista ja myöskin nyt tämän mielenterveysrinnakkaisohjelmasta, että olitte täällä aktiivisesti mukana. Laitoin tuonne näkyviin vielä tuon päätösdian, eli seminaarin esitykset löytyy lapset, nuoret ja perheet -aihesivulta, sieltä ajankohtaista ja koulutukset. Ja sitten myöskin, että varaa kalenteriisi syksylle 14. ja 15.9. ensi vuonna niin tämmöinen hyvinvointiareena 2017 yhteisseminaari, jossa myöskin sitten opiskeluterveyspäivä, kouluterveyspäivät ja opetushallituksen opiskeluhuollon kansalliset kehittämispäivät yhdistyvät. Eli yhteisseminaari on tulossa Helsingin messukeskuksessa. Ja sitten ajankohtaista työn tueksi, niin sieltä lapset, nuoret ja perheet -sivustolta löytyy opiskeluterveydenhuollon sisältöä. Ja myöskin sitten tähän LAPEn muutoshankkeeseen liittyvää aihetta ja Innokylästä sitten opiskeluterveydenhuollon kehittämisfoorumi. Käykää tutustumassa ja oikein hyvää turvallista kotimatkaa kaikille.